Täällä kokoontuvat vihreät, tiedättehän nuo ihmiset, jotka ovat muita parempia, jotka ovat muita hyveellisempiä. Ja kun nämä ihmiset ovat perustaneet puolueen, eli vihreät, niin puolueella on korkeampi moraali, korkeampi etiikka kuin muilla puolueilla. Ja sellainen puolue pysyy tietysti kaukana kaikesta politiikan suhmuroinnista ja kähminnästä. No joo, ollaan me jo tähän mennessä nähty, että vihreät ovat pettäneet vaalilupauksiaan. Olemme nähneet, että vihreä kansanedustaja puliveivaa kulukorvauksilla. Olemme nähneet, että vihreä kansanedustaja kaksoislaskuttaa taksimatkojaan. Olemme nähneet, että vihreät pelastavat vaaleissa pudonneita kavereitaan korkeapalkkaisiksi valtiosihteereiksi. Ja olemme nähneet, että vihreät ovat ennennäkemättömällä historiallisella tavalla nyt paisuttamassa hallituksen poliittisten avustajien ja avustajien avustajien määrää. Mutta tämän päivän torstain nimityspäätösten jälkeen uskallan sanoa, että viimeistään nyt vihreät ovat menettäneet neitsyytensä, eli poliittisen viattomuutensa. Ja tarkoitan tällä tietysti sitä, kun pätevin hakija Antti Pelttari, kokoomuslainen taustaltaan, jätettiin valitsematta sisäministeriön kansliapäälliköksi, ja sen sijaan jäsenkirjan nimityksellä siihen valittiin vihreiden entinen avustaja, vihreiden entinen ryhmäkanslian työntekijä, nykyinen yhdenvertaisuusvaltuutettu Kirsi Pimiä. Kaikki muutkin puolueet tekevät poliittisia virkanimityksiä. Vastustavat niitä oppostiossa ollessaan ja tekevät niitä hallituksessa ollessaan. Ja tämä koskee myös minun omaa puoluettani, Kansallista kokoomusta. Mutta mikään muu puolue ei ole samalla tavalla vuosikymmeniä tai ainakin vuosikausia tehnyt propagandaa, tehnyt agitaatiota sillä, että se on muita hyveellisempi puolue ja se ei sorru poliittisiin virkanimityksiin. Päinvastoin. Vihreät johtohenkilöt yksi toisensa jälkeen ja jopa niiden jotkut puoluekokouskannautot ovat torjuneet poliittiset virkanimitykset. No nyt sitten paljastui vihreiden oikea karva tässä asiassa. Mitä tähän asiaan sanoo juridiikka? Otin oikein ylös. Perustuslain 6 pykälän 2 momentin mukaan ketään ei saa syrjiä vakaumuksen tai mielipiteen johdosta. Ja yhdenvertaisuuslain 8 pykälän 1 momentin mukaan ketään ei saa syrjiä muun muassa siis vakaumuksen, mielipiteen tai poliittisen toiminnan johdosta. Se ei ole estänyt vihreitä syrjimästä nyt Antti Pelttaria. Ja enpä ole huomannut, että nämä ylikireät perustuslain tulkitsijat, nämä oikeustieteilijät, olisivat nyt olleet kovasti äänessä moittimassa tätä syrjintää, tätä perusoikeuksien vastaista syrjintää, johon vihreät ja tietysti muu hallitus siinä mukana ovat lähteneet. Minulla on Antti Pelttarille neuvo. Lähde hakemaan yhdenvertaisuuslain nojalla, jota siis Kirsi Pimiä valvoo, lähde hakemaan tuon lain nojalla valtiolta hyvitystä siitä, että tällä tavoin sinut on syrjäytetty ja tällä tavoin sinua on syrjitty sinun poliittisten mielipiteittesi johdosta. Moi.